Moikka! Videon kommenteissa oli kysytty niistä remmeistä, mitkä tuolla lehmän jaloissa aina silloin tällöin vilahtelee noissa mun videoissa. Ja siihen mä yritän nyt sitten tehdä selvyyttä tällä videolla. Ja toinen asia, mitä sitten tuossa vastikään kysyttiin, niin on, että mikä se umpeenpano hoito oikein on. Ja siihenkin tällä videon sitten yritän tehdä selvyyttä. Mutta aloitetaan niistä jalkaremmeistä. Oikeesti niin meillä ne on tällaisia jalkatarroja. Ja otetaan täältä nyt yksi sitten vaikka, niin mä vähän näytän lähempää, että minkälainen se on. Elikkä tää on tällainen tarrasysteemi, millä se saadaan sitten siellä lehmän jalassa pysymään. Tää ei oo ainut vaihtoehto. Olisi myös tällaisia muovisia pantoja. Ja sitten se merkintä voitaisiin tehdä myös tällaisella väriliidulla. Tai on sitten ihan vielä sellaista spraymaaliakin, mikä on tarkoitettu noiden eläinten merkintää. Mutta meillä on tosiaan käytössä ne jalkat, tällaiset tarralliset nauhat. Ja nää liittyy tällaiseen asiaan. Elikkä valjolaisilla maitotiloilla niin on käytössä tällainen yhteinen merkintätapa noille lehmille. Elikkä näillä väreillä, punainen, sininen, keltainen ja vihreä, niin olisi tarkoitus merkata, että niitä lehmiä, millä on niin kuin jotain erikoista, mikä pitäisi huomioida siinä lypsyssä. Ja jos aloitetaan tuosta punaisesta, että jos lehmällä on joku punainen merkki, vaikka nyt se jalkatarra, niin silloin antibioottihoito. Joko lypsykaudella tai sitten on laitettu se umpeenpanohoito. No sitten toi sininen tarkoittaa ummessa, umpeen menossa tai umpeutettu neljännes. Sitten keltainen olisi ternimaito, eli lehmä on vasta poikinut ja se lypsää ternimaitoa. Ja sitten toi viimeinen, eli vihreä, niin erilleen lypsy. Eli yleensä tarkoittaa sitä, että joku neljännes on sellainen, että se ei ole tankkikelpoista maitoa, että se tarvii lypsää erilleen. Ja silloin laitetaan vihreä merkintä, niin tässä on tällä esimerkki, että jos siihen lehmään on kirjoitettu, että EOE, ihomerkintä tai jalkamerkki oikeassa etujalassa, yhtä kuin erilleen lypsettävä oikea etuneljännes. Eli E-eroon, O oikea ja E etuneljännes. Mennään katsomaan tuohon noiden lehmien tykö, kun meilläkin täällä on nyt muutama sitten
keneltä löytyy noita merkkejä, niin voin sitten vielä vähän lisää tästä niin kuin käytännössä tätä merkintäsysteemiä niin näyttää. Tässä nyt meillä on Maikki. Ja takapäin, kun katsotaan Maikkia, niin puutari on tollanen ihan niin kuin tyhjä rukkanen voisi kuvailla. Ja tuolta oikeasta etujalasta löytyy toi sininen jalkatarra. Ja tässä Maikin tapauksessa se tarkoittaa sitä, että Maikki on nyt ummessa. Elikkä sitä se ei ole lypsyssä. Elikkä ummessa tarkoittaa sitä, että lehmää ei lypsetä. No sitten tässä vieressä on Lanttu. Ja Lantulta löytyy sitten täältä vasemmasta takajalasta niin toi vihreä jalkatarra. Ja tässä Lantun tapauksessa tarkoittaa sitä, että toi vasen takatissi niin pitää lypsää eroon. Siinä on niin solupitoista maitoa, että se ei ole niinku tankkikelpoista. Ja nyt kun on nämä jalkatarrat käytössä, niin niin kuin tässä Lantun tapauksessa, niin se on laitettu tonne jalkaa, mikä tavallaan niin kuin kuvaa sitten sitä vedintää, mikä pitäisi ero lypsää. Että kun tuolla lehmällähän on 4 vedintä, niin silloin noista 4 jalasta on valkattu se jalka, että mikä niin kuin tavallaan vastaisi sitä vedintää, että mikä on se ero lypsettävä. No Maikki, kun on ummessa, niin silloin sille ei ole väliä, että missä jalassa se on. Mutta sitten taas siinä tapauksessa, että jos lehmä on lypsyssä, eli silloin lypsykausi meneillään, niin ja sillä olisi täytynyt sitten joku vedin kenties umpeuttaa. Niin. Silloin se tietysti taas valkattaisi noista jaloista se, että mikä kuvaisi sitä vedintä. Elikkä jos nyt Lantulla niin olisi toi vasen takatissi umpeutettu, niin silloin se olisi tuossa vasemmassa takatississä se sininen merkintä. Sitten jos noita liituja käytettäisiin, niin tässä Lantun tapauksessa voitaisiin tehdä sitten sillä lailla, että kääntyykö Lanttu vähän? Lanttu, käännypä pikkasen. Käännä kankkua Lanttu. Lanttu kääntää kankkua. Noni, joo. Joo. Noni, käännä vielä. Käännä vielä. Joo. Me voittais, kun tässä on toi Lanttu lypsetään tältä puolelta, niin tähän kankkuun voitais silloin laittaa, että ero ja sitten kun se on tää vasen taka, niin VT. Elikkä tälleen käytettäis tätä liitua. Ja tää on ihan hyvä muuten, mutta kun tää vaan pahusvietä kuluu, niin tätä saa olla täällä sitten vähän väliä, niin uudestaan kirjoittelemassa, niin sen takia nämä liidut ei meillä ole niin kuin, oikeastaan juuri koskaan käytössä. Että
kun toi, jollei se nyt sitten osaa hukata tuota tarraa, niin sille ei tarvitse mitään, se pysyy siinä. Tietysti välillä ne saa sen poikki ja se hukkuu, niin sitten tarvitsee laittaa uusi jalkatarra tilalle, mutta tämän liidun ja sen spreen ongelma on just se, että niitä saa, ne kuluu, niin niitä joutuu tuota. Sitten merkkailee uudestaan vähän väliä. Täältä poikimakarsinasta löytyy sitten tämä meidän L-tokavika. Ja L-tokavika on nyt sitten, kun se tässä vasta muutama päivä sitten poikki, niin sieltä löytyy tosiaan toi keltainen jalkatarra, mikä tarkoittaa sitä ternimaitoa. Elikkä ternimaitohan ei ole sinne maitotankkiin kuuluvaa maitoa, vaan vasikalle juotettavaa. Ja sitten kun silloin oli se umpeenpanolääkitys, niin silloin vielä sitten toi punainen tarra. Ja tarkoittaa sitä, että nyt sitten kun se ternimaitovaihe on mennyt ohitte, elikkä käytännössä kun on umpeenpanohoito ollut, niin tarkoittaa sitä, että 5 päivää poikimisesta niin lypsetään eroon ja voidaan sen jälkeen sitten tehdä sille maidolle antibioottitesti. Ja jos se testi on negatiivinen, niin sen jälkeen voidaan sitten sinne tankkiin lypsää se maito. Näillä väri- ja kirjainmerkinnöillä informoidaan siis lypsäjää siitä, että onko lehmä antibioottihoidossa, ummessa tai onko se joku umpeutettu neljännes vai onko se vasta poikinut ja se lypsää vielä ternimaitoa vai onko sillä joku neljännes, joka pitää lypsää eroa. Lehmä on saanut tiineeksi ja sen odotettuun poikimisaikaan olisi noin 2 kuukautta. Niin lehmää aletaan umpeuttamaan ja se umpeuttaminen on sitä, että siitä lehmältä vähennetään ruokintaa ja sitten ruokintaa muutetaan. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että säilörehu jätetään pois, annetaan kuivaa heinää tilalle ja väkirehumäärä tiputetaan aika lailla nolliin. Et käytännössä meillä tarkoittaa sellaista noin vajaata kilon väkirehuannosta. Sillä ruokinnan muutoksella me saadaan aikaa se, että maitotuotos tippuu ja täytyisi saada tippumaan alle 20 kilon päivätuotoksen. Ja silloin me voidaan sitten alkaa harventaa sitä lypsyä. Eli kun normaalisti lehmät lypsetään aamulla ja illalla, niin sitten muutetaan aluksi sillä lailla, että se tääkii vaan kerran päivässä, että joko se aamu tai ilta. Ja sitten siitä sitten taas vähän ajan päästä silleen, että lypsetäänkin vaikka joka 3. kerta. Ja näin kun me edetään, niin se vaikuttaa siihen, että se maidon tulo niin sitten lakkaa jossain vaiheessa. Ja toi tehdään meillä niinku silleen toi umpeutus, että siinä pari viikkoa ennen sitä
päivää, kun sen pitäisi olla ummessa, niin on alettu jo sitä ruokintaa muuttaa. Ja reilua viikkoa ennemmin, niin sitten aletaan niitä lypsykertoja harventamaan. Lehmillä niin sen umpikauden pituus tulisi olla vähintään 6 viikkoa, mutta me ollaan pyritty saada se 8 viikon umpikauteen. Ja maidontuotannon kannalta se ummessaolokausi on välttämätön, koska silloin niin utarekudos pääsee uusiutumaan. Ja ensimmäisen 3 viikon aikana niin sieltä siis se maito imeytyy pois ja ne maitorakkulat surkastuvat. Ja parin ensimmäisen viikon aikana niihin vetimenpäihin on muodostunut sellaiset kreatiinitulpat, jotka sitten taas suojaa sitä utaretta, että sieltä vetimen kautta ei niitä pöpöjä pääsisi sinne utareeseen. No sitten taas niin 3-4 viimeistä viikkoa ennen siis sitä poikimista, niin niitä maitorakkuloita alkaa sinne kasvaa ja utareeseen syntyy vasta-aineita sitä ternimaitoa varten. Ja ne vasta-aineethan on sitten sille vasikalle ihan elintärkeät, että se vasikka selviytyy. Riskialttein aikaan niille infektioille on ne ensimmäiset 2 viikkoa sekä poikimista edeltävät 2 viikkoa. Ja sen viimeisen lypsyn jälkeen siis niin laitetaan sinne utareeseen se umpihoito, eli sellainen pitkävaikutteinen antibiootti. Ja sen tarkoitus on suojata utaretta ummessaolon aikana syntyviltä infektioilta, mutta myös sitten parantaa niitä olemassa olevia infektioita. Monessa maassa niin se umpihoitojen käyttö niin on rutiinin omasta, mutta täällä Suomessa niin se on valikoivaa, eli hoidetaan vaan niitä soluttajia sekä erilaisista syistä utaretulehdukselle alttiita yksilöitä. Käytännössä siis Suomessa niin se hoitoprosentti on noin 20. Eli kun sille umpeen menevälle lehmälle on tehty se viimeinen lypsy, ennen kuin se jää siis kokonaan umpeen, niin sinne utareeseen voidaan laittaa mikrobilääke, eli käytännössä antibiootti, joka on valittu sitten se valmiste niin sen mukaan, että mitkä bakteerit niitä utaretulehduksia siellä karjassa niin kuin aiheuttaa, ja toisaalta myös sitten sen lääkeaineherkkyyden mukaan. Ja tuolla umpikauden lääkehoidolla niin on parikin sellaista hyvää puolta verrattuna lypsykaudella tehtäviin hoitoihin. Eli se tehoaa siellä paremmin se lääke, kun se saa siellä pitempään vaikuttaa, eli kun sinne ei tule sitä lypsyä. Sitä kautta niin se sitten myös tehoaa paremmin, kun siellä ei sitä maitoa ole. Ja sitten se on tietysti myös riskittömämpää, että kun se ei ole lypsyssä se lehmä, niin se ei silloin myös sinne voi joutua elintarvikkeeksi sellainen maito. No minkälainen sitten se lääke oikein on, että mikä sinne utareeseen laitetaan? Niin mulla ei nyt ole sellaista umpilääkettä, mutta mulla on tässä sellainen lypsykaudelle käytettävä tuupi, eli
se on tällaisessa tuupissa se lääke. Ja tämän lääkkeen laittaminen tapahtuu sillä lailla, että se vedin ekana puhdistetaan tällaisella desinfioivalla liinalla. Eli mitäs tässä sanotaan, että isopropanol niin 70% vetimenpään puhdistukseen ennen hoitoa. Eli se vetimenpää puhdistetaan sillä lailla, että sitten kun tästä tuupista otetaan tämä pää täältä pois, näin, tällainen suojus, niin tämä tuohon asti niin työnnetään sinne vetimen sisään. Niin nyt kun se on sitten puhdistettu tämän liinalla, niin tämän mukana ei mene sinne mitään bakteereita. Ja kun tämä on saatu sinne vetimeen työnnettyä, siis tuohon asti, missä toi nyt sitten alkaa toi paksunnus, niin sitten täältä aletaan puristamaan ja sieltä alkaa sitten tulemaan tuollaista vaikka tuohon kädelle, niin näette, että minkälaista töhnää se on. Elikkä tuollaista noin on tää lääke. Ja jokaiseen vetimeen on yksi tällainen tuupi tarkoitus laittaa sitten. Tosiaan kuten mä sanoin, niin tämä on lypsykaudella käytettävä lääke. Tää nyt ei ole sitten se, mitä siinä pumppihoidossa käytetään. Mutta periaatteessa tällainen tuupi ja tämän näköistä se lääke. Tosiaan niin sen bakteeritilanteen mukaan sitten valitaan se, että onko se penisiliinia vai jotain muuta sitten se lääke. Ja sitten kun tämä tuupi on laitettu, niin sitten laitetaan se punainen jalkatarra ja tiedetään, että silloin se punainen jalkatarra, sininen jalkatarra, niin lehmä on ummessa ja sille on laitettu umpeenpanolääkitys. Tuon lehmien ummessa oloon, niin mä voisin vaikka tehdä sellaisen vähän nyt kaukaa haetun vertauksen, mutta meillä ihmisillä, kun jos nainen on raskaana ja sitten se jää pois töistä muutaman viikon ennen sitä odotettua synnytystä, niin noin lehmillä se on niin kuin vähän sama asia. Eli jos ajatellaan, että lehmillä se maidontuotanto on sitä työtä, niin ne jää sen noin 2 kuukautta ennen sitä odotettua poikimista, niin sitten umpee, eli niiltä se maidontuotanto on lakannut ja ne valmistautuu siihen poikimiseen ja uuteen lypsykauteen. Eli toi poikiminen niin kuin on välttämätön sille, että sitä maitoa muodostuisi, että kun jos se lehmä ei välillä poin, niin se jossain vaiheessa se maidon tuotanto vaan yksinkertaisesti lakkaa, että ei ne hamaan tappiin asti lypsä sitä maitoa, että ne täytyy välillä saada, niiden täytyy välillä niinku poikia, että noutareeseen sitä uusia maitorakkuloita muodostuisi ja sitä kautta sitä maitoa sitten sieltä erittyisi. Että ne on niin kuin vähän kuin vauvalomalla silloin, kun ne on ummessa, niin noi lehmät. En mä tätä niin oikein tämän paremmin osaa niin kuin selittää, mutta jos sen, sitä kautta voisi niin kuin ymmärtää, että toi lehmien ummessaolo on sitä, että ne on niin kuin pois töistä, eli niitä ei lypsetä. Tässä nyt mä yritin tehdä jonkinlaista selvyyttä noista
jalkatarroista ja tuosta lehmien kummessaolosta ja umpeenpanolääkityksestä. Toivottavasti ymmärsitte edes jotain.